Tervehdys arvoisat katsojat. Tässä nyt tarjous auttautui vähän kaupassa. Mutta täällä on 30% miinus suklaata. Ja lakuja välittäytyy herkkuuteen. Oi oi. 30% pois hinnasta. Ja sitten tässä on reilu paahtoleipä, täysjyvä. Fulgorn, reilulla eväillä peli kulkee. No joo. Sitten tuossa on ruokajuomaa hieman, puuporia, karjalaa ja sitten jälkiuuni palaa. Ja sitten tuossa on tuollainen kaakaomaitojuoma ja kalapaistot. Mun mennään sen huomiset eväät siinä. Mä kaipaan jotain tuommoista pikkujuomaa. Kalapaistossa. Sitten tässä on tän illan herkku, mikä tänään menee tuonne Tuuporin kanssa. Mitä täältä mahtaa löytyä? Hätäkymmätkin varmaan arvaakin. Panas toi Tuupori tuohon mukaan. Eli, mitä täältä löytyy? Tän illan herkussa, jos meillä Suomi Tsekki lätkämatsi, niin täytyy herkut olla sen mukaan. Ai. Niin. Ja täältähän löytyy mustaa makkaraa. Eli tämmöstä kauppakassia tänään.